Laulaminen saattaa tuntua, että se mitä ulos tulee on hyvin erilaista, mitä kuvittelee ja ajattelee, että hei mä haluaisin pystyä. Ja sitten voi olla niin, että muut ulkona sanoo tai ulkopuolelta sanoo, että vitsi kun sä oot hieno laulaja, sä oot tosi upea. Mutta sisällä on olo, että vitsi mä oon niinku ihan feikki, että en mä pysty oikeasti, että miten noi luulee nyt jotakin muuta, mitä mä oikeasti oon. Jos sä samastut näihin, niin I feel you. Mä en ole ehkä kertonut tätä mun tarinaani kauhean paljon julkisesti, mutta mulla oli semmoinen niin kuin fiilis, kun mä opiskelin laulua, että mä oon ihan jumissa. Mä en saa ulos sitä, mitä mä haluaisin saada ulos. Ja mä yritin toteuttaa asioita, mitä multa pyydettiin ja mitä opettajat sanoi. Ja sitten musta tuntui, että kunhan mä vaan nyt teen nää, niin sitten mä pystyn tekemään niitä asioita, mitä mä haluaisin tehdä oikeasti. Että kiltti tyttö. Teen niin kuin käsketään ja sit kaikki tulee. Niin mä ajattelin. Mut syystä tai toisesta tosi hienoja oppeja sain ja olen alkanut ymmärtää niitä nyt myöhemmin sen jälkeen, kun olen päässyt itsekriittisyydestäni enemmän eroon tai sinuksi sen kanssa. Mutta se, että kun mä tunsin itteni olevani jumissa fyysisesti ja henkisesti laulamisen kanssa, kun mä opiskelin, mä ehkä harjoittelukopissa pystyin saamaan ulos niitä asioita, mitä niin kun halusin. Ja sitten mulla oli upea opettaja, jonka kanssa mä sain tunnilla tehtyä asioita. Mutta jostain syystä ne ei vaan tullut ulos silloin, kun oli semmoinen oikea tilanne, tiukka paikka, jossa pitäisi onnistua. Ja sitten mä olin niin kuin, että tästä ei tule yhtään mitään. Mä olin fyysisesti niin jumissa, että mun pelkästään jo ajattelu siitä, että mä lähden laulaa tai että mä vieläpä sit jonkun edessä laulamassa, yleisön edessä, niin mä olin jumissa. Mä olin fyysisesti aivan lukossa. Ja mä ymmärsin sen, että mä oon jumissa ja mä oon lukossa, mutta mä en tiennyt, mitä sille asialle pitäisi tehdä. Ensimmäinen askel oli se, kun mä menin joogatunnille ja mä huomasin, että vitsi, että miten fyysisesti jumissa mä olin. Ja siitä lähti semmoinen niin innostus siihen, että miten mä voin kehoani auttaa toimimaan paremmin. Jooga oli mun hyvin tärkeä semmoinen fyysinen elementti, jonka mä sain kokemuksen, että mun keho voi toimia jollain toisella tapaa joustavammin, helpommin, yksinkertaisemmin kuin siinä laulaessa jähmettyneessä tilassa, joka oli mulle semmoinen luonteva, tai siis opittu luonnollinen tila. Ja sitten kun mä ymmärsin, että mitä se on se, kun keho voi olla joustava, niin mä aloin pikkuhiljaa löytämään sitä myös laulua, ja mun opettaja oli silleen, että mitäs on tapahtunut? Mutta tää oli mun alkusysäys siihen, että mä lähdin tutkimaan, mitä musta fyysisesti tapahtuu silloin, kun mä oon laulamassa. Mitä mä teen ylimääräistä ja miten mä saan itseni kehollisesti joustavammaksi. Tää oli mun ykkösjuttu. Ja toivottavasti säkin huomioit ja huomaat sitä, että miten sun keho on silloin, kun sä laulat. Ja mitä se on silloin, kun sä oot joustavan, elastisen, vapaassa aktiivisuuden tilassa.